Niin, iltaa taas ja kuolema tuoksuu kaikille. Nyt onkin sitten laitettu tämmönen taumerkkinen paita päälle, joka tarkoittaa ties mitä. Mun unessa näkemä systeemi aikoinaan, jossa oli, että jos on uskollinen Jahvelle, niin ylös mennä. Mutta ennen kuin musta tulee tämä puolen vaihtaja ja te joudutte ongelmiin, niin nyt katsotaan vähän näitä nykytilanteita, miksi ollaan peruuttamattomissa ongelmissa ja tämä vasta esimakua, koska paljon voisi sanoa paskempaa on tulossa. Voisi sanoa, että kuolema on tulossa, mutta pidetään nyt ei hulluja, vaan älykkäitä, koska te olette fiksuja, te tämän kanavan katsojat. Pidetään teitä vähän jännityksessä, mutta eiköhän mennä asiaan. Tosta. Fitzerin entinen pomo sanoo, että hallitus valehtelee sulle tavallaan, joka pistää sut kuolemaan. Kuolema. Niin. No hei, come on. Kyllä nyt tiedetään, että siellä on sikiöuutetta, formaldehydiä, apina-aivoja ja niitä kun jauhetaan tehosekottimessa, niin kaikki ympärillä olevat sairastuu. Ja paljon muuta. Googlaa itse, että mitä niissä on käytetty. Kyllä se löytyy se kauhulista. Hainevä skvaleenia, joka on säteilytetty. Se aiheuttaa 1/10 perinnöllistä sairausta rokotteen jälkeen 10 vuoden sisällä. Ei muuta kuin elukat piikille! Ja katsotaan tästä vähän Washington Standardia. Modernan päällikkö, näillä on lääkepäällikkö upseeri, se on niin kuin sotilaallisesti järjestäytynyt lääkeyhtiö, niin se sanoo, että mRNA muuttaa DNAta, no, mutta ei, come on, kyllähän tämä on ihan totta. Ja tämä oli siis Washington Postissa. Ja sitten tämä toinen on tämmöisessä kuin kyllä tuolta. Joo, Life Site Newsista, mutta sitten löytyyhän näitä vieläkin, että TheSentinel.comista, missä lienee se näkyy. No niin, joo, nyt tuosta. Depopulaatio pakkorokotuksella, eli kansanmurha pakkorokotuksella. Nolla hiilisolut, ja just nämä mitä Marin ajaa. Henki pois, ja hei, come on, niin. Tässä oli tämmönen pikkupätkä vain tästä, että mitä käy. Ja kuollaan kaikki yhdessä. Nälkää ja hirveisiin paiseihin ja tukehdutaan ja maskit. Oh, pysty hengittämään hiilidioksidia, että syöpää kehossa. Pisteet kotiin. Mut hei. Täällä Jeshuan seuraajilla meillä 300 supertiedemiehellä on ratkaisut kaikkeen. Äänestäkää tai kaatakaa maailma ja tehkää musta kuningas, niin ne on sit siinä. Moi.